puliakin on aiheutettu, että yhtäkkiä todetaankin, että ei sitä kukkaa tai kannabista peruslätkää ole, että tässä olisi sulla jotain muuta, se olisi amfetamiinia tai jotain muuta tällaista näin. Eli sitä kautta sä voit joutua myös niin kuin tekemisiin sitten tahtomatta tavallaan niin myös nyt kovien aineiden kanssa. Niin, se on myös tapa niin kuin tätä toteuttaa porttiteoriaa, just se, että se on laitonta. Totta. Vielä hei katsojat, laittakaa vaan niitä lisää kysymyksiä. Meillä on tässä hyvin aikaa vastailla näihin ja mielenkiintoisia kommentteja siellä on tullut. Ne kyllä kaikki sieltä luetaan ja rekisteröidään kaikkia. Me ei ihan suoraan heitä niin, laita oma kantasi, vaikkei heräisi mitään kysymystäkään, niin laita mielipiteesi tulemaan. Koko Suomen kansa saa sen sitten nähdä ja lukea. Tässä Suomessa valtio ja media aivopesevät lapsia ja kouluista lähtien kannabiksen vaaroista. Mä oon ton puolesta samaa mieltä, mitä mä muistelen omia kouluaikoja silloin, kun televisiotkin näkyi mustavalkoisena, eli kauan sitten. Silloin ei puhuttu mun mielestä, tai puhuttiin, mutta ei läheskään niin paljon alkoholia ja tupakan vaaroista kuin esimerkiksi nyt kannabisten tai muiden, mitkä Suomessa luokitellaan huumausaineeksi, niin niiden vaaroista puhuttiin huomattavasti enemmän. Pitäisikö sitä juttua vähän niin kuin miettiä uudestaan? Kyllä pitäisi ja kyllä mun mielestä se on muuttunutkin, että esimerkiksi tällä hetkellähän tupakan ja alkoholin vaarat paljon paremmin niin tiedostetaan kuin muutama vuosi sitten. Johtuu tietysti siitä, että yhtäkkiä kun ihmiset alkoi juomaan enemmän kuin alkoholin, niin hinnat laski, että se on vaikuttanut siihen. Mutta tosiasia on se, että niin kuin muutama vuosi sitten tai 50 vuotta sitten, niin täällä oli semmoinen sanotaan oikein huumehysteria, että nyt pitää niin kuin saada loppu, että huumeet tulee ja vie Suomen nuorison ja niin edespäin. Ja se valistus, mitä silloin annettiin, oli kyllä aika outoa ja täysin väärää. Että se ei ole yhtään suhteessa siihen, että mitä on se vaara ja sitten, että mikä se todellinen niin kuin käyttötaso ja muu on. Okei, niin jos sä ajat nyt Suomessa tämmöistä asiaa oikeastaan, että nämä lailliseksi, niin minkä takia lähtee Suomessa hakkaamaan päätänsä aika kovaan betoniseinään? Miksi sä muuta Amsterdamiin ja hillu siellä? No, ihan melkein sama kysymys, jos sä olisit vaikka kommunisti aikoinaan, niin sanotaan, että miksi et sä muuta Neuvostoliittoon, miksi mun pitäisi muuttaa Amsterdamiin, sen takia. Suomessa on niin vaikea taistella tätä vastaan varmaan. No eikö se riitä sitten, että lomailee aina Amsterdamissa? No, mutta kyllä sitä nyt voi lomalla muutenkin. Eihän se nyt niin maailman tärkein kysymys ole, että sun pitäisi lähteä nimenomaan aina vaan sitten sinne, että mistä saat kannabista vapaasti. Mutta toisaalta on se ihan kiva käydä Amsterdamissa lomalla ja muutenkin, että se on niin, kiva että paikka. Tämä ei ole mikään pakkomielle, että mä haluan kotona saada polttaa kannabistuotteita. No tietysti onhan kotona kivempi polttaa kuin jossain muualla. Mutta siis perustuuko tämä järkisyihin, se, että nämä kannattaa nämä miedot huumeet laillistaa? Se olisi järkevää, se olisi yhteiskunnallisesti paljon halvemmaksi, että ne laillistettaisiin. Että niin kuin ne monet ongelmat, mitä kieltolaki aiheuttaa, niin ne katoisi. Ja sitten myös tulisi tämä ikärajapuoli, että saataisiin ihan oikeasti valvontaa se, plus sitten laadun valvonta, että sä et niin kuin saa sieltä jotain vesitettyä ainetta tai myrkyllistä sekoitettua jotain. Niin, että ei ollut niin se on mikään ihan terveyskysymys. Riippuvuussuhteessa elävien ihmisten marssi, mielenosoitus viikonloppuna. Ei, se oli iloisten normaalien ihmisten, kyllä. Miten aktiivisesti teidän yhdistys ajaa tätä asiaa eteenpäin, että se saataisiin lailliseksi Suomessa? No kyllä, me yritetään ajaa sitä niin aktiivisesti, kun tämmöisellä vapaaehtoistoiminnalla pystyy. Se on tietysti aika vähän, koska suuri osa ihmisistä meidänkin aktiivisesti on töissä ja sen ohella sitten tekee tätä asiaa, että paremminkin voitaisiin ajaa tätä, kyllä. Uskotteko te oikeasti, että semmoinen voisi joskus mennä läpi? No kyllä, se voi joskus mennä läpi. Toisaalta mä uskon, että siihen on tämmöisiä steppejä pitää tehdä, että se, että se saataisiin dekriminalisoitaisiin, että sen käyttö ei olisi laitonta. Mitä se merkitsee? Mitä se tarkoittaa? Sitä, että sä saat niinku käyttää ilman, että sä saat siitä sakkoja. Tällä hetkellä saa vaan sakot, että joudu vankilaan sentään. Tai saisit niinku pitää sitä hallussa. Eli yksi askel on jo tehty. No jossain mielessä voi sanoa, mutta se, että sä voit saada sakot siitä, niin onhan sekin huono asia. Että ei pitäisi saada sakkoja omaan käyttöön niin kuin, omasta käytöstä tai sitten pienen määrän hallussapidosta tai sitten kasvattamisesta omaan käyttöön.
käyttöön. En tarkoita sitä, että sä pistät jonkun hirvittävän marihuanaviljelmän pystyyn ja myyt sitä. Se on ihan sama kuin sä alkoholia myysit tuolla laittomasti. Mutta omaan käyttöön saisi kasvattaa, niin se olisi ihan ok. Jos siitä edes lähdettäisiin no, ikkunalauta voi olla vähän huono siihen, mutta vaikkapa ikkunalaudallakin tai sitten niin kuin jossakin komerossa tai kuinka muussa. Suuri pitää tämmöisen viljelmän olla, että siitä on jotain hyötyä? No, se on varmaan niin kuin kiinni henkilöstä ja käyttöfrekvenssistä, varmaan muutamasta kasvista. Mistä saa savukkeen? Yhdestä kasvista vai? Riippuu kasvin koosta, kuulee, että kasvin koosta. Niin, että mitä kauemmin malttaa odottaa, niin että mitä kauemmin odotat. Saa saunavihdan. Niin, joo. Tuolla oli mielenkiintoinen viesti joltain katsojalta, oli tämmöinen, että hän on tavannut miehensä, tai hän on itse vastustanut niitä, ja sitten mies on poltellut silloin tällöin monta vuotta, ja hänellä oli suuret ennakkoluulot, mutta sitten huomasi, että mies onkin erittäin lunkia ja tämmöinen ihan niin kuin vastuuntuntoinen ihminen, että nykyään hän ajattelee niin, että se ei olekaan niin paha homma. Kuinka paljon tämmöiset jutut sitten, kun ihmiset tutustuu oikeasti tähän, että mikä tämä kannabis on ja mitkä ne realistiset vaikutukset on? Niin kuin yksi katsoja on kirjoittanut, että aivan edesvastuutonta käydä tästä aiheesta keskustelua tähän aikaan päivästä. Koulusta tulleet lapset katsovat telkkaria yksin kotona. Tällaista spekulointia. Eikö se ole koulussa tähän aikaan? No, mutta vaikka olisivatkin kotona, niin eikö tästä ole kuitenkin hyvä kertoa informaatiota kuin se, että sitä salattaisiin? Niin onhan se kylmä fakta, että kun tähän aikaan tulee päivällä uutisia, niin siellä on aika paljon rankempia juttuja kuin se, mitä me nyt tässä puhutaan. Niin. Näin on. Miten mitä mieltä sä oot nyt sitten, että millä tavalla saataisiin ihmisten tietoisuuteen sitten, että mikä tämä oikeasti on, saataisiin tämä niinku kupla, mitä media ja muut on luonut tämän koko kannabistuotteen ympärille, että se on niin paha ja niin huono. Miten me saataisiin niinku sille ihmisten silmiä ajatuksia, että mikä se todellisuus on, että ei se välttämättä olekaan ihan niin huono, mitä kuvitellaan? No ihan yksinkertaisesti tiedotusvälineet niin muuttaisi vähän asennoitumista, että sehän on usein ollut hyvin niin kuin yksilmästä, että joko ei puhuta mitään tai sitten puhutaan niin kuin pelkästään vastaan tai ihan hysteeristä hommaa, että kun sitä jatketaan tarpeeksi kauan, niin kuin Suomessakin on tehty, niin kyllähän se aiheuttaa sen, että niin ihmiset suhtautuu sit myös pelokkaasti, varsinkin jos ei ne tiedä mistään, niin sitähän ihmiset aina pelkää kaikkea niin, tätä mä peräänkuulutan. Mutta ne näkis ja muuta, ja asiallisesti puhuttaisiin, ja esimerkiksi mun mielestä voisi kyllä Hollannista muutaman hyvän dokkarin näyttää, että minkälaista on niin kuin todella niin kuin jossain kannabiskahvilassa muussa. Se on niin kuin rauhallinen, mukava kahvila, missä ihmiset nauttii olostaan, ei mikään hirvittävä savunen kovaääninen kapakka, jossa ihmiset riehuu ja on mitä sitten sattuukin olemaan. Ei muuta kuin työpaikoille vaan kahvihuoneisiin, kunnon pössyt. Miksei viina riitä? Paljon mukavemmin sielläkin Hampusta ei saa päätään lähellekään niin sekaisin ei kuin koskaan, joo. No. Se on ihan totta. Pitääkö se saada sitten niin. sekaisin se aivan. Pitää. Meillä on vielä tässä 1,5 minuuttia aikaa lähetystä. Muistakaa, tämä keskustelu jatkuu tekstikanavan sivulla 890 välittömästi tämän lähetyksen jälkeen. Sinne kyllä me mennään myös Susannan kanssa vähän valvomaan ja keskustelemaan teidän kanssa. Eli jatkakaa niiden viestien lähettelemistä. Galluppi-tilanne on siinä. Niin. Kyllä, on aika rankalla johdolla. Mutta voiko me yhden asian vielä sanoa? Totta kai voi. Se on ihan mielenkiintoinen, että aina niin kuin sanotaan, että sit, jos kannabis olisi laillista, niin se lisäisi sitä käyttöä oleellisesti. Niin. Mutta asiahan ei ole niin. Hollannissa niin on pikkusen yli 9% se käyttö. Sieltä kuka tahansa niin kuin aikuinen ihminen saa lähimmässä kannabiskahvilasta laillisesti kannabista. Kaikissa ympäröivissä maissa käyttö on paljon suurempaa. Esimerkiksi Espanjassa oli 20%, 15% jossain Ranskassa, Englannissa 20%, ja Suomessa yli 6%. Eli toisin sanoen se ero Hollannin ja Suomen välillä on 3%, tämmöiselle 15-34-vuotiaille. Nyt pitää valitettavasti lopettaa, tähän meillä loppuu aika. Kyllä. Suuret kiitokset, että pääsit vieraaksi. Joo, kiitoksia. Keskustelu jatkuu siis tekstikanavan sivulla 890. Lähetä tekstiviestejä. Sinne vaan viestejä ja käydään siellä läpi vähän tarkemmin näitä juttuja. Ja ensi viikolla taas uusi aihe ja uusi vieras. Ketäs meillä on ensi viikolla? Kerrotaanko? Ei kerrota. Ei kerrota. Ei.